Moi kaikille. Terveisiä täältä Kampustalolta, Seinäjoki-salista. Meillä on ollut mieletön alkuvuosi Homin kanssa ja nyt 3 Homin isoa sunnuntaita on ollut takana. Ja tämän viikon sunnuntaina on luvassa 4. Homin sunnuntai kello 17. Eikä me tulla painaa jarrua, vaan meininki tulee säilyy. Ja sä oot lämpimästi tervetullut tänä sunnuntaina paikalle. On ollut mahtava huomata, että kaikki noin 3 sunnuntaita on ollut täynnä tää Kampustalo. Ja nytkin haluan varoittaa, että tuu ajoissa paikalle, että saat itsellesi paikan. Me ollaan oltu älyttömän onnellisia siitä, että ollaan saatu tutustua hienoihin ihmisiin. Ja halutaan myöskin tutustua suhun. Just näin. Tuu tänä sunnuntaina paikalle. Tuossa sun lapset paikalle. Home Kidsissä on supersankari teema. Ja supermies itsekin on täällä läsnä, ilmi elävänä. Joten sitä sä et halua, sitä sun lapset ei halua missata. Ja samaan aikaan on muun muassa Metanoja Saarnasarjan toinen osa salin puolella. Ja siitä me ollaan älyttömän innoissa, joten tuu ihmeessä paikalle. Tää on 4. Homin sunnuntai ja samalla tää on 5. Homin sunnuntai täällä Kampustalolla. Ja tohon liittyen meillä on aivan mielettömän suuria uutisia. Ja noi sä haluat todellakin kuulla paikan päälle. Eli tuu kuuntelee livenä noi uutiset. Tuu tsekkaa meininki, jos et oo ennemmin ollut, että lämpimästi tervetullut. Tuu ite paikalle, tuo joku ystävä mukanas, tuo sun ystävän mukanas. Sano sun ystävän ystävälle, että tuo oman ystävänsä mukana, koska täällä me ollaan kaikki ja sä oot todella lämpimästi tervetullut. Niklas, 3 syytä, miksi hänen pitää tulla hommiin? Supermies on täällä, sun kaveris on täällä ja... No 2 riittää, niillä mennään tällä kertaa. Eli tänä sunnuntaina kello 17, tervetuloa. Nähdään Kampustalolla.